Hyvää päivää, se on Tube ja täällä uuden videon parissa. Ja tällä kertaa katsotaan hieman näitä uusia snapshot-asioita, mitä tässä... Y minun on varmaan mikä tää on, mutta on 44a. Ja tässä on siis tullut uudet kissat, niistä kohta lisää. Ja tänne on tullut kasa uusia blokkeja. Ja jotkut saattaa tunnistaa tää että hei, tämähän on Stonecutter, eli kiven kivenleikkaaja. Pocket Editionista. Ja siinä olet aivan oikeassa, koska siis Minecraft on nyt suunnitellut tekevänsä kaikista Minecraftin versioista samanlaisia, että ne ei joudu erikseen päivittää asioita ja kun ne pääsee siihen lopulliseen ratkaisuun mitä ne aikoo tehdä, niin kaikki Minecraftit päivittyy samaan aikaan ja niissä tulee samat ominaisuudet kaikille alustoille. Ja edelleen tästä päivityksestä 1.14 ei ole varmuutta milloin se tulee. Sen pitäisi tulla ensi vuoden alussa, koska Mojangilla on siis suunnitelma, että kahdesti vuoteen tulee tämmönen suuri Minecraft-päivitys nykyään. Ja ne on suunniteltu 1.15 ja 1.16kin jo valmiiksi. Eli ensi jouluun asti pitäisi olla kaikki snapshotit suunniteltuna niin semmoinen idea, mutta ne ei ole vielä niin kuin, ruvennut tekemään niitä, koska ne tekee nyt 1.14 totta kai. Ja tarkoituksena siis niillä olisi tehdä yksi yhteinen Minecraft niin suunnittelu, että kaikki päivitykset olisi samanlaisia ja sitten varmaan, että ö, mahdollisesti pleikkari ja PC-pelaajat voisivat pelata yhdessä jolkin Minecraft-servereillä, sitä on jo tehtykin ja joo. Kuvitelkaa, jos teillä olisi puhelinpelaajat, pleikkaripelaajat ja PC-pelaajat kaikki pelaamassa samaa Minecraftia jossakin Minecraft-palvelimella, koska se olisi tehty niin. Niin näitä ne on suunnitellut ja se onnistuu erittäin hyvin, jos kaikissa on tismalleen samat asiat. Eli joo, ne on lisännyt tynnyrin, smokerin eli savuttajan, tämän kivenleikkaajan, blast eli siis joku räjähdeuuni, minun on varma miten se toimii, Kartopikarok Table, eli siis liittyy jotenkin noihin karttoihin. Fletching Table, eli liittyy siis jousiammuntaan. Grindstone, eli hiomakivi. Ja sitten Lectern, eli siis tää puhujan alusta. Ja smithing Table, eli siis seppä. Tää työpöytä. Näitä ei pysty niinku, koskettelemaan mitenkään. Ja siis ainut asia, joka rote, niinku, pystyy kiertymään, on... Hetken, tää toimii muuten lattia tavarana. En tiedä, voisiko tätä käyttää jotenkin. Eh, tästä saa melkein katon, se ei toimi hyvin. Mutta joo, nämä siis on kaikki tällaisia, että näin vielä pyöri ja kaikki pysyy samoin päin. Ja jotkut on valittanut siis oudosta Bukista, että niin kun nämä blokit katois normaalisti, mutta mulla ne toimii täysin hyvin. Ja siis ainut, mitä me on varma, että liittyy Redstoneen, on Lectern, eli puhujan alusta. Eli tähän laitetaan kirja, ja sitten tämä aktivoituu tänne, ja siitä lähtee redstone-signaali, ja nämä on siis tulossa normaalin Minecraftin arvon katsojat. Eli joo, meillä on nämä kaikki uudet tavarat. Tynnyri, se varmaan liittyy jotenkin nesteisiin ja potioneihin. Smoker, sillä varmaan tehdään jotenkin savua. Tämä liittyy tietysti blokkeihin. Tällä tehdään varmaan jotenkin hienoja asioita. Tämä liittyy kartto. Olisi kiva tehdä. Hetkinen, niinhan, niin, niin, pystyy jo tekemään, kun... Aa, mikki lentää. Mutta siis, niin kun nythän on kehys, niin kuin kehitetty kehys, me osaa kirjoittaa, ja sitten meillä on kartta. Niin siis me mietin, että olisi siisti, jos voisi tehdä semmosen pöydän, joka on täynnä niin kuin karttoja, mutta niinhän pystyy tekemään. Eli teette vaan pöydän ja laitatte karttoja siihen alas, niin te voitte tehdä sitten teidän lähialueesta kartta. Me kokonaan, että niillä pystyy tekemään näin. Ja näillä pystyy muuten tehdä hienon huoneenkin sitten jossakin vaiheessa koska siis jos teillä on kartta vaan yhtä väriä, mä teen teille tutorialin niin siitä alkaa huoliko. Ja siis öö, kello tehty vielä lisäksi, ja kellossa on hauska ominaisuus, kun tekee näin. Onko nyt korjannut sen? Jännää, kun siis... Jotkut on puhunut siitä, että tekee kellolle näin, niin se kestää hetken tuossa, kunnes se tippuu. Mutta nähtävästi se ei ole tapaus, ja tämän hiomakiven voi laittaa seinälle näin. Tästäkin saa varmaan me just tajusin, että tähän näyttää. Jos tää laittaa tähän, niin me laitetaan vielä portaat. Niin meillähän on aika hyvä vessapaperirulla tässä. Tätä voi käyttää sisustuksessa. Me en oo varma, me pitäisi tehdä kauheasti videoita, kun siis... Miten näitä voi käyttää sisustukseen? Miten kaikki, siis miten kaikki, uudet blokit sopii, miten niitä voi käyttää sisustukseen ja niin edelleen, koska siis kukaan muu ei tee näitä videoita. Me tiedän siis, että DJ Blades tekee myös Snapshot-videoita, ja siis se on hyvä, koska siis mien aina kerkeä tulla etuajassa kertomaan kaikille, että mitä kaikki on tapahtunut. Ja välillä mie on asioita ja välillä Blades missä asioita. Eli se on hyvä, että on enemmän kuin yksi, joka tekee näitä snapshot-videoita. Eli siis me on kuullut, että jotkut sanoivat, että mie matkin sitä ja niin kuin toiset väittää, että se matkii minnuu, mutta sillä ei ole mitään väliä, koska siis monet ei varmaan tiedä, mutta Amari alulla oli aikoinaan siis semmoinen matkimisjuttu menossa, ja siihen liittyi siis kaikki tämmönen, että joku matki jotakuta, mutta sitten se meni vaan siihen, että hei, come on, siinä ei ole mitään järkeä, kun syytetään toista matkimisesta, ja siis minusta se on vaan erittäin hyvä, että on enemmän henkilöitä, jotka tutkii näitä asioita, koska sitten voi olla parvempia siitä, että kaikki asiat on oikeasti käyty läpi. Ja minäkin iten, ite on varmistellut vähän asioita, mutta siis en revi tietoa silleen, että niin me veikkaan, että se menee näin, että siis jos Blades tekee videon, niin se tekee sen, se katsoo omat asiansa läpi ja laittaa sen videon ja miehin omat asiani ja laittaa ne meidän minun omaan videoon. Ja välillä mietin videon ennen Bladesia, välillä Blades tekee videon ennen minua. Ja meillä saattaa olla pieniä asioita, mitä me mainita Voi sitten, niin että me mainin jotakin ja Blades ei sitä, Blades mainitsee jotakin ja mien ei sitä, niin se on vaan hyvä, että on enemmän kuin yksi, joka tekee snapshot-videoita. Keskustellaan asiasta enemmän, jos siitä tulee lisää sanottavaa, mutta joo, Meillä on nyt uusia blokkeja ja tämä on varmaan Minecraftin yksi suurimmista tulevista päivityksistä. Ja me on erittäin iloinen, että me on löytänyt nämä. Sitten meillä on kissoja. Me on tällä hetkellä ottanut kolme niistä itselleni. Ja kun me mennään tänne kattoon, niin niitä on tarkalleen yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Kymmenen eri kissaa. Ja sit jos siellä laitat tänne vielä yhden, niin sit se saat näkymättömän kissan. Eli tämä työntää mutta tästä pois. Ja siinä on siis näkymätön kissa, se varjo näkyy, mutta siinä ei ole mitään, koska se on type 10 ja type 9 asti on kissoja, koska aloitetaan nollasta. Ja siis tältä näyttää eka kissa, toinen, kolmas. Nämä on niin nämä kolme peruskissaa, mitä on aina ollut. Sitten tulee näitä. Tässä on muuten minun kissan näköinen kissa, niin on erittäin iloinen, että minä sai sen peliin. Meillä on tässä pari muuta kissaa, ja sitten on ihan musta. Että nämä, tästä siis pidettiin kilpailu, että kuka pystyy niin kun, et Laittakaa omasta kissastanne kuva ja sanokaa, miksi se pitäisi olla Minecraftissa. Ja nämä on ne, jotka valittiin. Ja joo. Ja jos kun muuten pelkää näistä niin kun, tekstuureista, niin siis tänne asetuksiin ja tekstuureihin pitäisi tulla kohta semmonen, että se voit käyttää vanhoja Minecraftin tekstuureja. Että jos te tykkää uusista, niin vanhoille tulee oma resurssipäkki. Näin on ainakin kuulu. Ja se piti lisätä nyt, mutta sitä ei ole nähtävästi lisätty. Ja joo, minä en ole varma, onko tämä totta, mutta minulle on kerrottu niin, ja mitä me on kuullut, että niin juttuja, että sen pitäisi tulla, että vanhat tekstuurit näkyy. Ja me veikkaan, että monet on iloissaan näistä. Ja tämä siis laittaa redstone signaalin tähän tulee kirja, niin sitten se ilmoittaa, että okei, siitä lähtee Redstone. Ja se toimii periaatteessa noin. Kissoista jutellaan aivan kohta, mikä on nopeasti tämän läpi. Eli otetaan täältä näköinen väriaine. Ja sitten me mennään kyltin luokse. Ja sitten nykyään niin niitä nimiä, mitä kaikkea on. Jos me kertoo tänne vaan ankka. Ja niin sitten me haluan, että hei, meidän tykkää tuosta väristä. Nyt on keltaisen väriaineen. Ja sen voi värjätä uudestaan. Ja sitä toimii kaikille kylteille näin. Tämä vielä kreatiivessa syö, vaikka siinä olisi jo väri, niin siis se syö sun värit kokonaan tästä, vaikka se ei muuta sitä mitenkään. Mutta joo, Tänne on tullut nyt tällaiset lisät ja minusta on ihanaa, tulee eri värejä mitä voi käyttää. Et se on vaan hyvä, kun siis aikaisemmin oli kauhea tappelu siitä, että hei, me, me halutaan, kuin niin niin täällä on tää betoniblokki ja sitten terrakottablokki. Niin aikaisemmin puhuttiin siitä, että hei, me halutaan tästä erivärinen ja sitten monet sanoivat, joo, pidetään se samana, ja monet sanoivat, ei se pitää muuttaa, niin Mojang yksinkertaisesti lisäsi uuden blokin, eli terrakotta ja betoni. Ja sitten kaikki oli iloisia. Pysy vanha blokki ja tuli uusi blokki. Niin minusta on aina hyvä, että Minecraftiin lisätään asioita, että niitä ei vaihdeta. Ja siis tekstuurit, nehän vaihdettiin, ja se ei ole monesta hyvä asia. Niin nyt ne on lisäämässä vanhaa tekstuuripäkkiä takaisin. Tarkoittaen sitä, että Minecraftiin lisättiin uudet vaihtoehtoiset tekstuurit. Ja se on hyvä, että niitä lisätään eikä mitään poisteta. Paitsi totta kai bugit saa poistaa. Ja joo, sitten päästään vielä kissoihin. Hauska fakta, eli siis jos me otetaan täältä aave. Niin siis kissojen pitäisi hyökätä niiden kimppuun, mutta se ei varmaan ole vielä osa tätä nykyistä päivitystä. Ja jos me otetaan raakakala. Me laitetaan tänne kissoja. Nää lähtee karkuun. Jos me ei niin päästä ne vapaaksi, niin nämä kaikki lähtee juokse karkuun. Mutta jos me otan kalan käteen, niin jotkut kissat tulee takasipäin, ja niistä voi tehdä sun kavereita. Ja tämä toimii vaan kalalla, niin kuin oikeassa elämässä. Kissat ei tykkää paistetusta asiasta. Ja joo, sit sulla on kissa, sitä voi laittaa näin. Jotkut kissat juoksee pois, sit me otetaan väriainetta, koska me sanotaan, että hei, mien tykkää tästä kaulapannan varista, niin sen voi vaihtaa. Joo, ja nyt se on ruskea. Toimii kaunista. Eli kaulapanan väri voi vaihtaa, alkaa huoliko siitä, sekin on mahdollista. Ja joo. Ei kai tässä kauheasti muuta. Minä mietin, minä varmaan puuttuu jotakin, mitä piti sanoa. Tuon siis vanha blokki, siitä on jo tehty video. Niin joo, anteeksi. Tuota, niin meinasin unohtaa kokonaan. Eli laitetaan tänne nyt kasakissoja. Ja me isken näihin kaikkiin mahdollisimman paljon sydämiä. Täällä on kasa, jotka pelkää minua, ja minun on nähtävästi nyt saanut papukai, ja lepakot atsiementin. Ja se tarkoittaa siis sitä, että täällä on kissanpentuja nytten. Ja nyt minulla pitäisi olla kasa kissoja, jotka tykkää minusta. Ne loput, jotka ei tykkää minusta, saa lähteä karkuun, ei mitään hätää. Ja ne on kolme kertaa nopeampia kuin pelaaja, niin älkää luulko, että niitä kaikkia pystyy nappaamaan. Ja joo, nostetaan nämä pois. Tämä näyttää muuten jostakin piirretystä jollekin kissalle, tämä ihan musta me nostan nämä kissat ja tehdään pieni testi. Ime set. Tähän tyyliin. Ja nyt jos meillä on AV, kissojen pitäisi hyökätä sen kimppuun. Mutta ne ei tee sitä. Ja nähtävästi se on se juttu. Me rulee. Do. Tuohon tyyliin. Ja sitten pitää laittaa true, totta kai, niin se lähtee liikkumaan. Eli siis tuolla komennolla voi pysäyttää survivalissa tai omassa Minecraft-pelissään tuon päivän kierron. vähän aikaa. Öö, lisätään vaan suoraan 600. Tässä kestää hetki, koska siis me on kuullu sellaisen ha hauskan asian, nimittäin aamun koitteessa kissat voi tietyllä todennäköisyydellä Antaa omistajilleen yö, jotakin niin kuin saalista, luuttia, koska siis kissathan on sellaisia, että ne metsästää jotakin ja sitten ne tuo niin kuin, sen siihen teidän oven eteen. Ne, jotka ei omista kissoja, siis kissat menee jonnekin metsään, nappaa jonkun hiiri ja tuo sen teille. Eli siis kissoilla on välillä tapana seikkailla jonnekin ja sitten kun tulee aamu, kun ne on yöeläimiä, niin ne metsästää yöllä, ja sitten aamulla, kun koittaa aamu, niin ne saattaa joskus tuoda pelaajalle jonkinnäköisen tavaran. No, pikku Minä tykkään näistä. Ne on todella kivoja. Sitten tuolla liikkuu Iron Golemit. Nuo on siis yhdestä projektista, mitä me on suunnitellut tässä hetken. Mutta joo, Me veikkaan, että nämä kissat ei nyt anna mitään, koska siis sitä on vaan puhuttu, ja se ei välttämättä ole vielä ominaisuus. Mutta joo, me veikkaan, että tässä oli kaikki tällä kertaa. Ne ei hyökkää aaveiden kimppuun vielä, mutta ehkä tulevaisuudessa. Nähdään ensi videossa, toivottavasti tykkäsitte, ja kertokaa ihmeessä teidän oma mielipiteenne tämän hetkisistä päivityksistä. Näin annan nyt lahjoja, harmillista ehkä niiden pitäisi antaa liikkua jonnekin. Ja jos joku miettii, että mitä tapahtuu, kun siis on kysytty pamp, niin kuin pandoista, että jos otetaan panda. Öö, öö. miten se tehtiin? Onko ne lisännyt pandan nyt tänne? On, on luo panda, ne on tehnyt se. Jos joku kysyy, että mitä tapahtuu, kun tappaa pandan, niin siis tiputtaa pampua. Jos työ tapatte kissan, jonka työ omistatte, ne tiputtaa lankaa varmaan, no, en tiedä, en rupea nyt spekuloimaan, mistä se johtuu. Mutta joo, tällä kertaa ei muuta. Nähdään ensi videossa näkemiin. Okei, okay, vielä semmonen pieni asia. Mä haluaisin näyttää teille ruskeen pandan. Eli tältä näyttää ruskea panda. Mun piti luoda näin monta bandaa, että mä sain sen. Siis se on erittäin harvinainen panda. Sitten tässä jossakin oli leikkisä panda. Tuossa silloin kieli ulkona. Ne ei oo sen huulet. Se ei ole naispanda, joka haluaa pussata sinun se on sen kieli. Ja tuossa on surullinen panda ja sitten jollekin on semmonen iloinen naama ja tällä on iloinen naama. Ja joo, mä veikkaan, että tässä oli nyt kaikki tärkeää. Ne vetää nyt kuperkeikkoja täällä. Nähdään ensi videossa. Tää kaveri on vähän kipeänä näkemiin. Okei, okay, mulle selvis vielä, että kun kissa kuolee, se on vähän niin kuin papukajien kanssa, eli jos kissa joutuu laavaan, niin siitä tulee tuota niin ilmoitus, kun ne kuolee joku tuohon chattiin, ainakin tällä hetkellä. Minä en tiedä, tuleeko tuo sitten loppuvaiheessa. Me että nuotetaan pois, mutta jälkin oli jossakin vaiheessa sama asia. Nyt ei ole enää muuta. Näkemiin!